ens, dens, putted upperbelt, Miners Majori haastaa legendaarisia. Nyt isos liigas niinku Roosberg, suomalais rättii. Maailmanluokan kaliberis, 2 lasi maitoa ja 1 lasi piimää. En se kylvää ja en se siittää. Natu paljusta kansi avataan. Pojat on tulos, torilla tavataan. Easy for ens, dens, putted upperbelt. Easy for ens, dens, putted upperbelt. Aleksi B, nuori osuja Sergei jakaa. Hiustyylei vanhaan tapaa. X7 saitin luukottaa. Haastiksis Miki puudottaa. Airia City pojas kentil, mut ei kanssa peli kentil. Kynäri kansa tietää ket se on JMC. Pistää ykkösel päihin.